Nelipyörä Kouvolan Skoda-palvelut täyttää huhtikuussa vuoden. Nuoresta iästä huolimatta meidän Skoda-tiimiltä löytyy työkokemusta jo yli 10 vuosia. Tässä meidän mekaanikko Jesse, joka on työskennellyt yli 10 vuotta Skodan parissa. Meillä nelipyörällä hoituvat sujuvasti määräaikaishuollot sekä vaativimmat diagnostiikkatyöt ja korkeajänniteakkujen kunnostukset. Olemme täyden palvelun Skoda jälleenmyyjä ja S-bonuksen piiriin kuuluvat kaikki palvelumme. Autonosto, rengashankinnat sekä vauriokorjauksen omavastuu. Nyt kannattaa toimia, sillä saat määräaikaishuolloista 20% alennusta ja bonukset totta kai päälle. Lisäksi saat koko vuotovälin ajaksi aktivoituvan nelipyörän vahinkoturvan, jota voit hyödyntää esimerkiksi tuulilasin vaihtoon tai vauriokorjaukseen. Sinä päätät, mihin käytät 120 € etusi. Tervetuloa asioimaan Kouvolan parhaaseen Skoda-huoltoon.